Suojele meitä, Herra, valvoessamme, varjelle nukkuessamme, niin että valvomme Kristuksen kanssa ja voimme levätä turvassa. Mooseksen kirjasta. Kun Mooses laskeutui Siinain vuorelta, molemmat liitontaulut käsissään, hänen kasvonsa säteilivät, koska hän oli puhunut Herran kanssa. Itse hän ei sitä tiennyt, mutta kun Aaron ja israelilaiset näkivät Mooseksen kasvojen säteilevän, he pelkäsivät mennä häntä vastaan. Silloin Mooses kutsui heitä, ja Aaron ja kaikki kansan päämiehet tulivat hänen luokseen, ja hän puhui heille. Kun israelilaiset olivat tulleet lähemmäs, Mooses ilmoitti heille käskyt, jotka Herra oli antanut hänelle Siinain vuorella. Sanottuaan kaiken tämän, Mooses verhosi kasvonsa. Aina kun Mooses astui Herran eteen puhuakseen hänen kanssaan, hän riisui kasvoiltaan verhon ja oli ilman sitä, kunnes lähti pois. Tultuaan israelilaisten luo hän kertoi, mitä Herra oli käskenyt, ja silloin israelilaiset huomasivat, että hänen kasvonsa säteilivät. Sitten Mooses jälleen peitti kasvonsa ja poisti verhon vasta mennessään puhumaan Herran kanssa. Herra Jumala, taivaallinen Isä, valaise sydämemme sanallasi ja hengelläsi, niin että luotamme yksin vapahtajamme kuoleman ja ylösnousemuksen tuomaan pelastukseen. Johdata meidätkin siihen kirkkauteen, jonka annoit loistaa hänessä. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Korinttilaiskirjeestä. Me kaikki, jotka kasvot peittämättöminä, katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta. Muutumme saman kirkkauden kaltaisiksi, kirkkaudesta kirkkauteen. Tämän saa aikaan Herra, joka on henki. Kunnia sinulle, Jumala, läsnäolosi onnesta. Kunnia sinulle, kun saamme elää kanssasi. Kunnia olkoon sinulle, Jumala, iankaikkisesti. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.